raitilta kuultua. Studiossa haastattelijana Jari Taunimaa. Tervetuloa kuuntelemaan podcast-sarjaa Kauhajoen raitilta kuultua. Mun nimeni on Jari Taunimaa ja tämä podcast-sarja on jatkoa viime vuonna tehdylle ensimmäiselle tuotantokaudelle. Sarja tuotetaan yhteistuotantona Kauhajoen kaupungin ja Etelä-Pohjanmaan opiston Kauhajoen kampuksen kanssa. Tässä jaksossa aiheena on kirjasto ja kirjastotoimi Kauhajoella. Studiossa on vieraana myös viestinnän asiantuntija Maija-Liisa Laitila Kauhajoen kaupungilta. Tervetuloa. Moikka taas. Ja haastateltaviksi olen saanut vieraikseni studioon Kauhajoen kirjastosta kirjastovirkailija Janne Koivumäen ja kirjastonhoitaja Teija Korpi-Käkelän. Tervetuloa molemmille ja kiva, että pääsitte tulemaan. Kiitos. Kiva kun kutsuit. Joo, eli Kauhajoen kaupungin kirjasto avasi maanantaina 17.3. väistötiloissa ja kirjasto toimii väistötiloissa sen ajan, kun varsinainen kirjastorakennus on peruskorjauksessa. Eli missä nämä väistötilat sijaitsevat nyt? Ne on tuolla vanhalla soppakoululla. Kauhajokiset tietää, mistä puhutaan soppakoulusta. Osoite on Topeka 47D. Mitkä nämä väistötilojen aukioloajat ovat? Maanantaista torstaihin 11-19, perjantai 11-17. Lehtisali aukeaa joka aamu kello 9. Okei, no nyt kun te olette aloittanut siellä väistötiloissa, niin toimiiko ne hyvin? Onko ollut jotain ongelmia tai haasteita tässä alussa? Onko ihmiset löytänyt perille? Miten te olette nyt kokeneet, kun te olette siellä hetken aikaa ehtinyt olla avoinna? Mun mielestä suhteellisen hyvin toimii. Siinä on ensinnäkin henkilökunnallakin vielä opettelemista, että missä mikäkin on. Ja asiat etsii vielä paikkojansa. Ihmiset on suhteellisen hyvin löytänyt. Se paikka on vähän sellainen sokkeloinen ja sellainen, että ihan sen ulko-oven löytäminen on ollut joillekin ongelma. Me on yritetty sitten tehdä siitä someen valokuvia ja videokin on jo kuvattu, että se ehkä toivottavasti tulee eetteriin jossakin kohtaa, kun ehditään se editoida. Mitäs mieltä Janne on? Onko toiminut? On toiminut ja joillakin on ollut haastetta löytää, mutta kyllä hekin ovat löytäneet lopulta paikalle. Itse olette löytänyt sinne. Kyllä. Se on ehkä tärkeintä. Joo. Miten väistötiloissa on huomioitu sitten eri käyttäjäryhmät, esimerkiksi lapset, nuoret ja ikääntyneet? Onko jotenkin erityisellä tavalla? Materiaali on jaoteltuna eri osastoihin, niin kuin tuolla vanhassakin tai oikeassakin kirjastossa. Ja sitten meillä on yritetty laittaa oleskelutiloja vähän joka puolelle, että lasten osastolla on pöytää ja tuolia ja sohvia on kaikille. Ja ainakin materiaalin sijoittelussa on yritetty huomioida. Kyllä, ja jotkut ovat sanoneet, että jopa löytyy paremmin kuin aiemmin. Joo, siellä on ehkä vähemmän materiaalia. Niin, se vaikuttaa asiaan. Kyllä. On myös mietitty materiaalia, mitä otetaan mukaan. Eli on otettu kaikki asiakasryhmät huomioon, että olisi aikuisille, olisi lapsille, olisi nuorille. On myös esimerkiksi selkokirjat on mukana, vaikka vieraskielinen kertomakirjallisuus jäi pois, mutta kyllä on yritetty huomioida kaikki. No, millaista palautetta väistötilojen käyttäjiltä on saatu? Tämä on ollut koko lailla vähän aikaa vielä auki, mutta että oletteko saaneet jo millaista palautetta, jos olette saaneet? Lähinnä positiivista. Kyllä, kaikki on ollut ainakin iloisia, kun kirjasto aukesi. Ihana nähdä teitä, niin kuin mekin on tietenkin sanottu asiakkaat, ihana nähdä teitä, että kiva kun saatiin auki. Se on ollut niin kuin jo itsessään positiivista, että kirjasto on auki. Tietenkin negatiivistakin on siinä mielessä tullut, että jotakin, mitä puuttuu tai oma toimikirjastoa ei ole ja tällaista. Niin, juuri pitikin kysyä, että toimiiko väistötiloissa omatoimikirjasto, mutta siis ei toimi. No, miten laaja toi kirjavalikoima nyt on, koska siis tiedetään, että nämä teidän väistötilat on hieman pienemmät kuin tuo teidän normaali kirjastotila, niin mikä teillä on niinku arvio siitä teidän materiaalista? Paljonko nyt on käytettävissä sitten tässä tilassa? Tämä on ihan arvio, mutta me on mietitty, että puolet ehkä. Noin puolet on käytössä ja puolet on sitten varastossa, että meillä ei ole niihin pääsyä, että ne on siellä isoissa pahvilaatikoissa odottaa sitten muuttoa takaisin.
No miten tätä kirjavalikoimaa sitten päivitetään ja täydennetään? Hankintoja tehdään säännöllisesti, mutta se on aina noin puoli vuotta ennen kuin ne julkaistaan. Joo, nyt on juuri menossa kiivain syksyn ennakoiden tilaaminen, eli syksyllä ilmestyviä kirjoja tilataan nyt. No onko siinä jotain niin kuin tiettyjä erityisiä painopisteitä tai valikoimia siinä teemassa, ja kun te mietitte uusiakin, niin otetaanko vähän niin kuin joka teeman alueelta niitä uusia, vai miten te niin kuin mietitte sitä valikoimaa, mikä teillä on? Joka teeman alueelta yritetään ottaa, ja sitten meidän hankkijoiden pitää tuntea oma asiakaskunta aika hyvin, että tietää, että mitä hankitaan ja mitä voi kenties jättää ostamatta. Paikalliset ja kotiseutukokoelmaan tulevat, niin ne hankitaan kaikki monena kappaleena. Ja sitten meillä on tuo kirjastoauto, minkä hankintaa pitää myös miettiä, että osittain sitten Tarja kirjastoautolta itse valitsee niitä ja me tilataan. Sen verran voisi lisätä, että aika säännöllisesti me seurataan noita valintalistoja hankintaportaalin kautta, mutta kaikkea paikallista aineistoa ei julkaista valintalistoille, eli niitä voidaan tilata suoraan tekijältäkin, jos paikallinen tekee jonkun levyn tai kirjan. Joo, ja se vaatii sitten sitä, että pitää seurata, seurata somea ja lehtiä ja kaikkea, että tietää, että mitä on tulossa. Aivan. Tähän liittyen, onko käyttäjillä mahdollisuus tehdä toiveita kirjavalikoiman suhteen? Varmaankin on, voisin kuvitella. Kyllä, ja me toivotaankin, että meidän asiakkaat toivois kirjoja ja pelejä, DVDitä ja jopa esineistä. Meillä oli joskus kysely oikein, jotta ihmiset sai toivoa, että mitä esineitä meille tulisi lainaan. Kyllä, ja me sitten resurssien mukaan yritetään niitä tilata, jos on rahaa tai mahdollisuuksia. Ja konsolipeleissä toivoisikin, että tulisi toiveita, koska itse kun tilaan niitä pelejä, niin konsolipelejä, niin en pelaa juurikaan, että se menee sitten tuntumalla, että mitä asiakkaat lainaa. No sitten mennään itse kirjoihin ja kirjailijoihin, että millaisia kirjoja sitten kauhajokilaiset, tai kauhajokiset, miten se sitten taittuukin tuo sana. Millaisia kirjoja kauhajokiset yleisesti ottaen lukevat? Onko havaittavissa tiettyjä suosittuja genrejä tai teemoja? Mä sanoisin, että dekkarit menee oikein hyvin ja viihdekirjallisuus. Esimerkiksi Satu Rämö on ollut tosi suosittu myös meillä, jos dekkaristeista puhutaan. Seppo Jokinen ja mitä näitä muita on. Kristian Rönnbacka. Joo, kyllä. Ja sitten Enni Mustoset ja Lucinda Railit on ollut hyviä tai suosittuja. Ja sitten aina nämä paikallisuuteen liittyvät jutut on myös suosittuja. Tilataanko niitä sitten, jos te tiedätte jo, että niin kun joku dekkari on suosittu tai niin kun on saanut fiilis, että tämä on varmaan niin kun hyvin lainattu kirja, niin paljonko niitä niin kun kopioita tilataan, että onko teillä sitten useampia aina sitä vai miten te toimitte? Ainakin vielä on sen verran ollut rahaa, että on pystytty tilaamaan ensinnäkin niin kuin meille ja kirjastoautolle, mutta saattaa olla, että esimerkiksi Enni Mustosta on ollut 3-4 kappaletta pääkirjastolle. Ja näissä suosituimmissa on sitten toki se 2 viikon laina-aika aluksi, että ne kiertää nopeasti. Mutta pyritään siihen, että saadaan näitä suositumpia enemmän. Kyllä. No mites hei, puhutaan niin kaikista nuorista, niin mitkä on niin niiden suosikkeja ja tällainen yleinenkin kysymys, että lukeeko nuoret kirjoja tänä päivänä? Mikä teidän fiilis on? Mun mielestä osa nuorista lukee tosi hyvinkin ja tosi paljonkin. Että se on aika jakautunutta ja toiset sitten ei lue yhtään. Että se yksikin kirja äidinkielen tunnilla, niin se saattaa olla niin kuin todella vaikea löytää. Että saattaa kirjasto tätikin joutua tekemään tosi paljon töitä, että löytää sille nuorelle sen, että ota nyt tämä voisi olla mielenkiintoinen. Mutta osa lukee tosi paljonkin, kyllä. Ja esimerkiksi se Heartstopper-sarjakuva on ollut nyt tosi suosittu. Ja sitten näitä tällaisia, mä muistaisin sen kirjailijan nimen, McManus, mä en osaa tuota lausua, mutta sillä on näitä, usein nämä suositut
liittyy johonkin, voi olla joku Netflix-sarja tai joku tällainen televisiosarja tai joku, niin näistä tulee suosittuja. Mä tässä katsoin näitä lainatuimpien listoja, niin täällä oli Akaruusujen valtakunta oli eniten lainattu. Joo, se on se Maas, niin, minkä mä unohdin. Joo, kyllä. Eli tällainen fantasian ja romanssi tai tällaisen, niin kuin se on sellainen yhdistelmä, Joo, eikö? on juuri juuri sellainen, Joo. kyllä. Joo. Mutta tässä on varmaan niin kuin tekin, kun te asiakaspalvelutyötä teette, niin olla sitten vähän niin kuin, tai pitää olla taito siihen, että sä saat siitä asiakkaasta, että jos se pyytää apua, että hei kun mä jotain tällaista, niin sitten, että mikä sille ihmiselle niin kuin sopisi, että niin kuin, se on hieno taito, miten te osaatte niin kuin ehdottaa niitä kirjoja, että tämä voisi olla, kokeilepa tätä tai näin. Joo, se ei välttämättä tule aivan heti, että se vaatii jonkun kerran, että asiakas on käynyt siinä tiskillä. Joo. Kyllä, ja sitten pitää kysellä aika monta tarkentavaa kysymystä usein, että mistä sinä olet kiinnostunut ja voisiko tämä olla ja voisiko tuo olla. Mulla on varmaan vaikein kysymys joskus oli sellainen, kun asiakas kysyi, että onko teillä kirjoja elämästä. Oho. Niin mä en muista mikä se oli sitten, niin kuin, mistä me löydettiin se kirja, mutta se oli aika kaiken kattava. On meillä, mutta... Kestikö hakea pitkän aikaa vai löytyykö se heti? Kesti. Mä en muista, mä kyselin niitä kysymyksiä, mä en muista mikä se sitten oli se kirja, minkä hän halusi, minkä tyylistä. Nousevatko sitten kauhajokiset kirjailijat ja paikalliset kirjat jotenkin esille kirjaston valikoimassa tai tapahtumissa? Järjestääkö kirjasto tapahtumia, jossa paikalliset kirjailijat vaikka pääsevät esittelemään teoksiaan? Kyllä. Lyhyt vastaus. Lyhyt vastaus. Kyllä ne nousee ja niin kuin tuossa aikaisemmin oli vähän sivuttiinkin, että paikalliset Kauhajoista kertovat kirjat ja kauhajokiset, kauhajokilaislähtöiset kirjat, niin kyllä ne menee hyvin lainaksi ja ne on, niitä ihmisiä kiinnostaa ne. Ja sitten meillä on ollut kirjailijavierailuja esimerkiksi sanonko mä Kujanpään Anu, Tuomarin Anu, niin se on ollut meillä vierailulla esikoiskirjansa kanssa ja mun mielestä oli hyvin väkeä. Kyllä. Ja sitten toinen oli Terhi Rannela, joka on kirjoittanut siitä Agnes Jöperistä. Niin, Euroopan ensimmäinen naiseläinlääkäri oli Joo. hän, niin silloin oli tosi hyvin väkeä. Kyllä. Kuinka teillä on sitten tuolla väistötiloissa, onko siellä odotettavissa tämmöisiä vierailuja vai onko se sitten taas sen remontin jälkeen oikeastaan nousee sitten esiin taas? Ehkä enemmän remontin jälkeen, mutta kyllä meille syksylle on tulossa joku kirjailijavieras. Se on OKM:n rahoittama hanke, joka on tarjonnut kirjastoille rahaa, tai OKM kustantaa kirjastolle kirjailijavierailun, ja me ollaan haettu siihen ja saatiin sitten. Että tämä liittyy sellaiseen kansainvälisyyteen ja monikulttuurisuuteen sitten, että se ei ole niin kuin paikallinen kirjailija, mutta syksyllä on tulos. Mutta todennäköisesti meillä on vähemmän nyt tuolla tapahtumia. Esimerkiksi meidän suosituin tapahtuma Yökirjasto niin jäänyt tänä vuonna väliin, jotta me ei pystytä niitä tuolla väistötiloista järjestämään. Aivan. Vähän sivusitkin tuossa jo aikaisemmin lauseella parilla, mutta että onko kirjastolla sitten erityistä paikalliskokoelmaa? Joo, kotiseutukokoelma löytyy ja sitten erillinen Kauhajoki-hylly kirjastosalin puolelta. Että kotiseutukokoelma nyt ei nyt tällä hetkellä ole käytettävissä, että se on varastoituna, mutta Kauhajoki-hylly löytyy edelleen tuolta väistötiloista. Kyllä, ja kotiseutukokoelma on muutenkin sellainen, että siellä olevaa materiaalia ei lainata, mutta ne on niin kuin, niitä saa lukea kirjastossa, että ne on niin kuin lukusalikäyttöön, jos sanotaan näin. Mutta Kauhajoki-hylly sitten tuli asiakastoiveen perusteella, olisiko sitä 2 vuotta, Joo. kun niitä Kauhajoen kyläkirjoja ja muuta Kauhajokeen liittyvää materiaalia kysyttiin niin paljon, niin asiakas kysyi, että voisiko nämä olla samassa paikkaan. Sitten, että no joo, voisi olla ja laitettiin. Ja ne on lainattavaa materiaalia kaikki. Kyllä. Ja mun mielestä liikkuu aika hyvin. Kyllä niitä saa säännöllisesti hyllyttää. Kyllä. No mennäänpäs tämmöiseen generaaliin kysymyksiin. Miksi lukeminen on tärkeää? Ja mä itse ajattelisin, että auttaa ymmärtämään eri kulttuureja, maailman katsomuksia ja edistää sosiaalisia taitoja ja empatiakykyä.
vaikuttaa ihmisen ajatteluun, mielikuvitukseen ja oppimiskykyyn, mutta tuleeko vielä jotain noiden lisäksi mieleen? Sanoit oikeastaan melkein kaiken, mitä mä olisin sanonut. Ja sitten sitä paitsi se on kivaa. Kun löytää oikean hyvän kirjan, itselleen sopivan kirjan, niin se on mukavaa. Se on pääsee eri maailmoihin. Minä varsinkin fantasiasta tykkäävänä, niin pääsee aika monenlaiseen maailmaan. Ja se on ihana tilanne, kun sä uppoudut johonkin kirjaan, sä et niinku huomaa edes ajan kulua ja sä oot yhtäkkiä lukenut vaikka monta kymmentä sivua, niin se tavallaan, niin kun tämä maailma on aika hektinen tällä hetkellä, niin se on niin kun mahtava vastapaino. Kyllä, samaa mieltä. Joo, mä tiedän itsestäni kanssa, että tykkään siitä ahmia sen kirjan tavallaan läpi. Aika nopsaankin, jos on hyvä kirja. No mennään sellaiseen asiaan, että miten lukeminen yhdessä aikuisen kanssa vaikuttaa sitten lapseen. Millaisia asioita tulee mieleen? Mulle tulisi ensimmäisenä mieleen sellainen niin kuin ihana yhteinen hetki, läheisyyden tunne ja sellainen, että tässä tehdään yhdessä jotakin kivaa. Ja sitten sellainen positiivinen asenne siihen kirjoihin ja lukemiseen, tarinoihin. Ja kyllä sieltä tulee tietenkin lapselle sitten myös näitä lapsuudesta heti näitä sosiaalisia taitoja, empatiakykyä. Kyllä nämä pätee siellä lastenkin lukemisessa tai lapsille lukemisessa. Kyllä, ja muistoja tulee myös. Kyllä, ilman muuta. No miten sitten niinku vanhemmat tai niinku aikuiset vois niinku, vielä niinku innostaa lapsia lukemaan? Et me myös kuullaan näitä uutisia, että on nämä älylaitteet ja muut, että se kirja ei välttämättä ole aina se ykkönen, mikä on kädessä, niin miten niin kuin vanhemmat tai muut aikuiset vois nyt edistää sitä? Mikä on niin kuin teidän ajatus siitä? Mä ajattelisin, että se oma esimerkki on aika tärkeä, että kaikki ei tietenkään tykkää lukemisesta, eikä tarvikaan tykätä, mutta kumminkin, että oma esimerkki lukevasta aikuisesta olisi yksi hyvä, ja sitten tulla niiden kanssa kirjastoon. Lainata lastenkirjoja, kysyä kirjastotäreiltä ja sediltä vinkkejä, että mikä voisi olla sellainen hyvä kirja. Miten lukeminen on muuttunut digitaalisen aikakauden myötä? Ja miten tietysti e-kirjat ja äänikirjat, miten niiden suosio on vaikuttanut perinteisten kirjojen lainaamiseen tai myyntiinkin? Myynnistä mä en osaa sanoa sillä lailla, mutta mun tekisi mieli sanoa, että Kauhajoen kirjaston viimevuotisten tilastojen perusteella meillä on niin kirjalainaukset pysynyt aika lailla samoissa, jopa pikkusen noussut, että ei se ainakaan meillä ole sitä nyt laskenut. Ja sitten toisaalta nämä e-kirjat ja äänikirjat on tuonut uusia ihmisiä lukemisen ja kirjojen pariin. Saattaa olla sellaisia ihmisiä, jotka ei muuten lukisi ollenkaan mitään, niin on löytänyt sitten. Eli ihan uusia tavallaan lukijoita on tullut sitten digitaalisen aineiston myötä. Ja meillähän on kirjastoilla on ollut paljon ennen kuin tämä on tullut buumiksi nämä e-kirjat ja äänikirjat, niin meillähän on ollut äänikirjoja, ei e-kirjoja niin hirveän kauan, mutta äänikirjoja on ollut ja kirjastoilla on ollut sopimus Celia Saavutettavuuskirjaston kanssa, että me ollaan sieltä hankittu ihan fyysisiä e-kirjoja lukemisesteisten käyttöön. Tämä tosin tulee nyt loppumaan, kun Celia lopettaa syksyllä, että näiden CD-levyjen painamisen pelkästään digitaalisessa muodossa pystyy sitten sovelluksen kautta kuuntelemaan. Mutta me pyritään kyllä edelleen tilaamaan niin kauan kuin niitä pystyy syksyyn asti, että saadaan sitten pidettyä kokoelma jonkin tasoisena vielä tulevaisuudessakin. Hamstrataan oikein niitä kirjoja tässä vaiheessa, kun niitä vielä saa. Ja toki meillä on Suomen kirjastoilla on se yhteinen e-kirjasto nykyään, että se on. Olinkin siitä sanomassa, että kun siihen ei tarvitse kirjastokorttia sen käyttämiseen, niin vaikea sanoa sitten, minkä verran se on tuon uusia käyttäjiä sitten. Mm. Joo, kyllä, että kirjasto on nykyään muutakin kuin pelkkä kirjasto. Ennen oli käytössä ainoastaan musiikin kuuntelu ja lehtilukusali, oikeastaan ne oli ne palvelut, mutta nykyään se on tavallaan yhteinen olohuone ja siellä on just sitten näitä digitaalisia palveluita. Muun muassa
VHS:n digitalisointi ja pelaaminen, ehkä 3D-tulostamista on joissakin, jopa soittimia ja kaupunkipyöriäkin. Onko teillä väestötiloissa näitä palveluita tarjolla? Osittain on. Eli näitä esineitä meillä siellä on. Meillä on kahvakuulaa ja mikä se on se sellainen hulapainovanne. Roskapihtejä ja tällaisia. Ja sitten meillä on ollut Karhupasketin kausikortteja lainattavina, mutta ne on nyt tuolla uimahallikortti. Joo, uimahalli Virkun kortti on ollut meillä. Uimahallisen meille liikuntapalvelut lahjoitti ihan käyttöön. Mutta sitten tämä digitointi on meillä nyt pois käytössä täällä väistötiloissa. Digiopastusta on, mutta digitointia ei. Aha. No miten sitten, kun te pääsette noihin uusiin tiloihin niin tuleeko sinne nyt jotain uutta? Niin kun me puhutaan tällaisesta kauhajokilaisten olohuoneesta, tämä kirjasto siis se on, kuten sanoit, paljon muutakin kuin vaan sitä kirjojen lainaamista, niin onko teillä tiedossa, että onko jo varmistunut, tuleeko sinne jotain uutuutta nyt sitten, kun pääsette jossain kohti takaisin sinne tiloihin? Varmaan remontti keskittyy enimmäkseen siihen peruskorjaukseen ja tällaiseen, jotta varsinaisesti me ei saada esimerkiksi uusia tiloja tai mitään sellaista, mutta tutkijan huoneen paikka siirtyy. Tutkijan huone säilyy ja sen paikka siirtyy ja sitten lainaustiskistä tulee vähän erilainen ehkä, mutta ei sinällään uutta. Saattaa oleskelutilojen paikat vähän muuttua, ehkä osastojen paikat, mutta että tässä vaiheessa en vielä tiedä sen tarkemmin. Tuleeko Jannelle jotakin muuta mieleen? Siinä varmaan tärkeimmät. Joo. Käytiin kuinka kirjastoon valitaan uusia aineistoja, käytiinkin jo pikkasen läpi tuossa, mutta että jos katsotaan sitä vaikka semmoiselta kantilta, että vaikuttaako esimerkiksi sosiaalinen media kirjojen suosion ennakointiin jollain tavalla? Kyllä se vaikuttaa meillä varausjonoihin ainakin mun mielestä. Että mehän nyt tosiaan niin kuin ennakkoon tilataan ne, että mitä syksyllä ilmestyy, niin on meillä jo tilattu ja niitä voi varata myös silloin heti, kun ne siellä hankinnassa näkyy. Et jos jostakin, esimerkkinä nyt taas tämä Satu Rämö, joka on paljon esillä, niin hänestä puhutaan ja hänen kirjoistaan puhutaan paljon, niin kyllä se näkyy meillä myös tuolla varauksissa. Miten sitten, jos nousee vaikka nyt äkkiä joku, että ei ole tavallaan mitään ennakkotietoa ja joku kirja nyt haippaa vaikka nuorison keskuudessa TikTokissa, niin kuinka nopeasti te pystytte tavallaan reagoimaan siihen, että jos kirja ei ole valikoimassa, niin se saadaan valikoimaan? Kyllä se heti sitten tilataan, tai aika usein on tehty niinkin, että jos joku tosiaan tulee näin suosituksi yhtäkkiä, niin tilataan lisäkappaleita tai autolle omansa. Ja siinä nyt toki jonkin aikaa kestää ennen kuin saadaan, mutta että kyllä aika nopeasti saadaan tilattua sitten ja reagoitua. Joo, että semmoisia ihan viime hetken juttuja ei pysty toteuttamaan sillä lailla, että tulisi nopealla aikataululla välttämättä. Vaikea, se riippuu niistä kirjan saatavuudesta. Saattaa olla, että jos on oikein suosittu, niin jos vaikka painos loppunut, niin sitten meillä hetken aikaa kestää, että saadaan se uusi. Ja kyllähän me pystytään sitten, jos huomataan, että johonkin kirjaan ilmestyy paljonkin varauksia, me pystytään jo ennen julkaisua tilaamaan lisäkappaleita. Joo, sekin niin on se kertoo sitten, että jos jo ennakkoon varattuna, niin sitten osaatte arvioida, että okei, tämä on kiinnostava. Kyllä. Mennään vähän kirjastojen tulevaisuuteen ja kysymykseen, että miltä kirjastojen tulevaisuus näyttää julkisena palveluna? Suomen kirjastolaitos on maailmanlaajuisesti hyvin erityinen ja arvostettu ja sen toiminta on myös laissa säädetty. Kaiken kansan saavutettavissa oleva palvelu. Mutta miten kirjastojen julkista rahoitusta tulisi turvata tulevaisuudessa? Onko teillä minkäänlaista näkökulmaa henkilökohtaista? Tämä onkin hyvä kysymys. Sen kun osaisi, olisi kaikki valta itsellä, niin turvaisin aika monen julkisen palvelun rahoituksen. Jos kaikki valta ja raha, sanotaan näin, niin, koska realismi on. Joo, ymmärrän, että tämä on aika laaja kysymys. On, kyllä. Minä tietenkin pidän kirjastoa erityisen tärkeänä palveluna, koska se on kaikille, se on tasa-arvoinen, se on kaikille avoin. Joka ikinen voi tulla, joka ikinen voi olla, joka ikinen voi lainata, saada ne kaikki samat palvelut. Niin se olisi tärkeää turvata, mutta miten se sitten tehdään?
niin se on toinen asia. Miltä se teidän mielestä näyttää? Miltä kirjaston tulevaisuus näyttää? Jos te ajattelette nyt vaikka teidän toimintaa, Kauhajoen kirjaston toimintaa 50 vuotta eteenpäin, niin miltä se tulevaisuus näyttää teidän kohdalla? Mä haluaisin olla positiivinen ja uskoa siihen, että kirjastoa ensinnäkin asiakkaat arvostaa. Se näkyy, että asiakkaat arvostaa meitä ja meidän palveluja. Ja uskon siihen, että päättäjilläkin on halua pitää meidän palveluita yllä. Kyllä mä oon positiivisella mielellä, toiveikkaalla mielellä. Mitä mieltä Janne on? Joo, ja se, että ainakaan näillä näkymin ei ainakaan kiinnostus painettuun kirjaan ole loppumassa. Niin. Joo. Niin, eli se edelleen pysyy kuitenkin, vaikka meillä on nämä BookBeatit ja Storytellit ja äänikirjat ja somet ja TikTokit, jotka vie meidän huomiota, niin kuitenkin painettu perinteinen kirja on teidän mielestänne edelleen. Joo, mä uskon, että jos käyttäjät on kiinnostuneita kirjastosta, myöskin päättäjät on. Niin, kyllä. Joo, toi on hyvin sanottu. Kyllä, juuri näin. Ja miten te näette sen, että tuleeko siitä enemmän tällainen niin kuin kansan olohuone, muuttaako se muotoon? Niin kuin, jos me peilataan tuonne vielä vähän pidemmälle tulevaisuuteen, niin painettu kirja edelleen validi, mutta miten te näette, tuleeko siihen enemmän sellaista elementtiä, että siellä on sitä muutakin palvelua? Toki teillä on jo nyt, mutta miten te näette sen? Mä uskon, että tulee. Se muuttuu koko ajan. Tulee enemmän ja enemmän tätä kaikkea muuta ja se olohuone on nyt jo tärkeää ja sitten tulevaisuudessa vielä enemmän. Ja juuri nämä esineet ja kaikki muut palvelut niin tulee tärkeäksi. Ja digitaaliset palvelut on myös kirjastoille tärkeä. No lukemisesta kun puhutaan ja lukutottumuksista, niin vähän taaksepäin katsoen, miten korona-aika vaikutti ihmisten lukutottumuksiin? Onko lukeminen lisääntynyt? Itse asiassa taisit sanoa, että pieni noususuhdanne on ollut koko aika kuitenkin. On. Se koronavuosi oli meille tietenkin tilastojen valossa huono, koska kirjastotkin oli kiinni. Kauanko me oltiin? Monta kuukautta jouduttiin olemaan kiinni. Jotta siinä vuonna 2020 oli huonot lainatilastot, huonommat lainatilastot. Mutta silloin varmaan erityisesti ihmiset rupesivat kuuntelemaan myös noita äänikirjoja. Että varmaan meidän silloinen palvelu Ellips oli aika lailla hyvässä käytössä silloin. Mutta sen jälkeen on ollut tasasta pientä nousua meidän lainoissa. Lisää siihen, että meillähän oli silloin kirjakassipalvelu korona-aikaan, että siinä taisi olla hetken aikaa pois käytöstä, mutta kyllä me kasseja vietiin pihalle. Kyllä, me vietiin kasseja pihalle, koottiin niitä, kyllä. Siihen asti, kun se oli sallittua, sitten se kiellettiin, niin sitten ei enää voitu, mutta se oli suosittu. No, miten te niinku itse, kun luetteko niinku paljon myös vapaa-ajalla, että te olette kirjojen kanssa tekemisissä tietenkin työajalla ja näin, saako siinä tarpeeksi vai miten, onko kirjojen lukeminen teidän niin kun siinä omassa elämässä ja työajan ulkopuolellakin vahvasti mukana? On, kyllä. En saa tarpeeksi kirjoista töissä. Tietenkin se ainakin mulla menee niin kuin kausittain, että joskus tulee luettua enemmän ja joskus vähemmän. Mutta paljon luen. Tulee luettua varmaan loma-aikoina enemmän ja viikonloppuisin, mutta koko ajan on joku kirja menossa. Aivan. Onko teillä myös jotain suosikkigenrejä? Meneekö dekkarit vai luetteko ihan laidasta laitaan? Mulla on dekkarit, mutta kyllä myöskin historialliset kirjat ja elämäkerrat on suosittuja. No niin. Joo, mä tykkään fantasiasta ja sitten yleensä historiallisesta tällaista, että ei sijoitu ihan tähän justiin nykyhetkeen. Ja tuo meidän työ on siitä hyvä ja huono, että näkee aina ne uutuudet. Sitten se lukulista on todella pitkä, kun ei ehdi kaikkia lukea, mitä haluaisi. Pitäisi ottaa varmaan vuoden loma virkavapaa, että tehtäisiin lukea kaikki. Niin. Riittäisikö vuosi? En tiedä, riittäisikö. Paljon teillä on niin arviosta, heitätte niin ihan lonkilta niin vuositasolla, että montako kirjaa, 10 kirjaa, meneekö 100 rikki? Mulla meni varmaan viime vuonna 20-30 varmaan keskimäärin. Se on iso määrä. Ai että kun pääsis itse samaan. Osaan sanoa sen verran, että vähintään 50 mulla viime vuonna meni yli, koska mä osallistuin siihen Helmet-haasteeseen ja mä sain sen kesällä valmiiksi. Joo.
Mutta että joskus on sitten sellaisia lukujumia itselläkin, että ei aina riippuen omasta henkilökohtaisesta tilanteestakin elämästä, että ei aina jaksa lukea. Ja sekin on ihan ok. Ei koko ajan tarvitse olla kirjaa. Että se taukokin on ihan ok. Ei tarvitse kokea syyllisyyttä. Saa jättää kirjan kesken, jos ei tykkää nyt jostakin kirjasta, niin ei sit ole pakko lukea loppuun. Joo, kyllä. Millaisia kirjaston käyttäjiä te olette itse olleet aikanaan? Ja mikä teidät ajoi työskentelemään kirjaston pariin alun perin? Kirjat. Joo. Kyllä se on se kirjastoauto. No silloin Ari ajoi ja Arin esimerkki tavallaan. Kyllä. Siis mullakin on lapsuudesta kokemusta kirjastoauto on ollut mun ensimmäinen kirjasto tuolla Kurikassa ja Jouko ajoi siellä. Niin, kyllä on ollut ahkera kirjaston käyttäjä. Juuri tehnyt samaa, mitä tuolla nykyään meillä tuolla Brännärin tiellä koululaiset on odottaa bussia siellä kirjastossa, että kun on ollut kuljetuksen parissa, niin on Kurikan kirjastossa odottanut sitten, että pääsee kotia sieltä ja samalla lainannut ja ollut ahkera lukija aina. Ja kirjat on ajanut tälle alalle. Kyllä. Ja varmaan ne henkilöt, mitkä te muistatte sieltä lapsuudesta, kuten te kerroitte, eli se persoona on ollut mukava siellä kirjastoautossa ja te varmaan muistatte sen niin kuin elävästi ja se on ehkä sitten se joku sysäys ollut siihen, että olette nyt niin kuin Kauhajoen kaupungin kirjastossa töissä. Kyllä. Kyllä. Nämä on nämä pienet asiat sieltä usein, jotka niin kuin johdattaa siihen urapolkuun. Mutta onko teillä ollut kuinka niin kuin suora, että oletteko te tullut suoraan kirjastopuolelle vai oletteko te ollut muualla töissä? Miten teidän niin kuin, ura on tähän pisteeseen tullut? Mulla ei ole ainakaan ollut suora. Olen ollut Jyväskylässä opiskelemassa ihan eri alaa ja sitten olin työttömänä pitkään ja sitten hokasin, että niin, minähän tykkään lukea, minkälainen tuo kirjasto olisi töissä ja oppisopimuksen kautta sitten. Okay. Sitten tulin Kauhajoen kirjaston töihin ja sinne jäin. Joo, mä oon ensimmäiseksi opiskellut media-assistentiksi ja silloin jo olin kirjastossa kyllä harjoittelussa, mutta se ei ollut silloinkaan selvää, että se on tullut vasta sitten vuosia myöhemmin. Aivan, joo. Ja TET-jaksolla on ollut myöskin kirjastossa kyllä, että kyllä siinä niitä harjoitteluja on tullut, mutta... Niin ja tässäkin huomaa, että niin kuin kirjastossakin voi työskennellä tavallaan, niin kuin, vaikka on kouluttautunut vaikka media-alalle, niin se on ihan validi sit niin kuin kirjastopuolelle myös, että niin kuin on monta polkua päästä kirjastoon töihin. Kyllä, ja meidän työ on yllättävän monipuolista, mitä moni ei ehkä ajattelekaan, että mitä kaikki, täälläkin nyt ollaan puhumassa täällä podcastissa ja on kuvattu videoitakin ja kaiken näköistä tehty, että kyllä. Niin, tuossa oli tuosta kirjastoautosta puhetta, niin kirjastoautohan kulkee edelleen, että Tarja käy siellä reiteillä. Kyllä, joo, niin on, kyllä. Kiertääkö se ihan Kauhajoella kaikki kylät? Kuinka se nyt kirjastoauto kulkoo? Kyllä se aika lailla... Joo, kyllä niitä on vähennetty pysäkkejä, mutta kyllä se aika lailla. Joo, ja siinäkin otetaan mielellään pysäkkitoiveita vastaan ja sitä muokataan sitten sitä reittiä aina asiakkaiden ja mahdollisuuksien mukaan. Ja nyt kun meillä oli kirjasto kiinni tuossa tammi-helmikuussa, niin kirjastoautolla oli lisäpysäkkejä myös siinä kirjaston ja koulun välissä, että asiakkaat sai sieltä käydä sitten lainaamassa. Auto on tärkeä palvelu kouluille, päiväkodeille ja sivukylille. Kyllä. Joo, sano vaan. Joo, ettei unohdu niin tuo kotipalvelu, että me kotipalveluasiakkaille etsitään kirjoja säännöllisesti, että kuukausittain lähtee kasseja. Okei, mahtavaa. Miten se toimii käytännössä siis? Onko se sitten sieltä kotipalvelun kautta, että ne hakee ne vai miten me toimitetaan ne kassit ja siellä on tulee toiveitakin, voidaan jättää sitten aina, mutta aina ei ole. Me tosiaan toimitetaan ne niin kuin kotipalveluun, ne kassit ja ne vie sitten sieltä asiakkaille. Ja tämä on ollut aika kauankin meillä käytössä jo. Ja se on hienoa, että meillä huomioidaan siis kaikki ikäryhmät, että niin kuin palvelua tarjotaan sitten vähän eri lailla, että on se perinteinen kirjasto, toki nyt siellä väestötiloissa, sitten on kirjastoauto ja sitten on vielä tämä kotipalvelu, että se on mahtava. Joo, kyllä. Joo, toi olikin mukava aspekti, kun mainitsitte tuossa, että kuinka kirjastovirkailijat jää vuosikymmeniksi ehkä mieleen
Itsekin muistan jo 70-luvulta asti. Kyllä mäkin muistan lapsi, kyllä. Se on yllättävän tärkeä semmoinen, en mä tiedä, osaa edes sanoa, muotoilla oikein, mutta että jää vuosikymmeniksi mieleen he. Ei tästä tule meille yhtään paineita. Ei hyvintä vedä. Yritämme palvella asiakkaat niin kuin hyvin, mutta... Joo, mutta sillain se menee. Mä oon ihan varma, että sama pätee myös teihin. Ja se kirjaston se asiakaspalvelutilanne saattaa olla myös sosiaalinen tilanne. Että siinä ei välttämättä vaan etsitä kirjoja, vaan siinä puhutaan ihan todella monestakin asiasta. Ihan laidasta laitaan asioista. Tulee puhuttua asiakkaiden kanssa. Onko kirjasto vielä semmoinen perinteinen hys-hys-paikka? Mä muistan, että silloin oli hyvinkin tarkka. Joo, mulla on myös sellainen, että välillä se hiljaisuus. että... Joo. Kyllä on sanonut tälläkin viikolla, mutta siis ei se samalla tavalla ole enää niin hys-hys. Mutta totta kai niin kuin ajatus on, että niin kuin muut asiakkaat huomioidaan, että ei saa niin kuin meluta, puhua saa ja jutella ihan normaalisti, mutta mielellään ei juosta tai huutaa tai mitään. Ja juostaan sitten ulkopuolella. Juostaan ulkopuolella. Kyllä jutella saa, eikä ole enää niin jäykkää. No niin, minäpä kiitän teitä vierailusta ja itse varsin suurena kirjaston ystävänä tämä oli todella mielenkiintoinen aihe ja ehkä sain itsekin pikku kipinän käydä taas kirjastossa tai avata lukemattoman kirjan, jota mullakin on jonossa kotona. Tässä podcast-jaksossa oli vieraana kirjastovirkailija Janne Koivumäki ja kirjastohoitaja Teija Korpi-Käkelä ja haastattelun avustavana vieraana viestinnän asiantuntija Maija-Liisa Laitila ja haastattelijana toimi Jari Taunimaa. Ja sitä erästäkin merkkihenkilöä lainatakseni lukeminen kannattaa aina. Ja minä palaan podcastiin seuraavalla jaksolla noin viikon päästä, joten siihen asti hyvät kuulijat, kiitos ja näkemiin, vai pitäisikö sanoa, että lukemisiin. Kiitos vieraille. Kiitos. Kiitos. Moi moi.